Ilmajokisi rautakylki, kiskoloilla kisi lentää takala. Kaikki sinne juoksi kummottimettä. Kummottimettä eipä tuki jättää näkyttä lentävä kalakummo. Yrätönen lauloivat, omilla käytiin. Iskottiin kirskoivat, tervehykset vie. Tunnelma on siellä lupsakka heti, savun vasta oikein ihmiset piti lentävä kalakummo. Illalla kun äiti peitti mua nukkumaan, en aavistanut mitä aamutuopi tullessaan. Yöllä oli metsän tuotu kylmä tykkipatteri, nivakoiden tumma rivi tiellä hiljaa paisi. Silmän kuului sodan pauhun rajan pinnassa, epävarmuus käyti karjalaisten rinnassa. Vartti tunti lähtöaikaa meille silloin annettiin.